Morjesta! Ja hyvää lauantaita kaikille! Mä ajattelen lähteä nyt salille, vetää kunnon penkkitreeniin ja pannaanko tänään livet päälle kello 18? Tulkaa Arskan liveen. Mä voin sunne tunnin pari yrittää vetää ja sit kello 20 mennään Pasi Ryhäsen liveen. Siellä tulee sitten kunnon live. Mä vedän tämmösen yksittäislivettä. Mun lähetykseen pääsen muut mukaan muuten kuin chattailemalla. Kun mä nyt laitan sitten myöhemmin jossain vaiheessa se toisen multi jutun, mutta mennään Ryhäsen Pasin live kello 20, mutta kello 18. Tulkaa mun liveen. Hyvää lauantaita. Mä lähden treenaamaan.